Tällä videolla puhutaan päiväkodin arjesta sekä päiväkodin rutiineista. Ensimmäisenä voitaisiin aloittaa päivärytmistä. Päivärytmi voi meidän päiväkodeittain vähän vaihdella. Yleensä meidän päiväkoti aukeaa joskus 6-7 maissa ja menee kiinni joskus 5 maissa. Meillä löytyy myös päiväkoteja pidennetyllä aukioloajalla sekä päiväkoteja, jotka on ihan vuoropäiväkoteja, eli on koko vuorokauden auki. Mutta puhutaan nyt sellaisista päiväkodeista, jotka aukeaa siinä 6-7 aikoihin. Silloin kun päiväkoti aukeaa, niin ensimmäiset lapset kun tulee, niin siellä päiväkodissa on vähemmän lapsia. Silloin ollaan jossakin yhdessä ryhmätilassa, eli ei kaikki ryhmät tietysti heti aukee. Sitten kun lapsimäärä kasvaa, niin sinne taloon jakaannutaan, omiin ryhmiin jakaannutaan ja niin edelleen. Yleensä 8 maissa meillä on päiväkodeissa aamupala ja 9 meidän päiväkodin toiminta alkaa ja siinä 8-9 välissä yleensä on jotain leikkejä. Meidän päiväkodin toiminta perustuu pienryhmätoimintaan, eli toimitaan pienryhmissä. Jokaiselle aikuiselle on jaettu joku 4-7 lasta, joiden kanssa toimii sen aamupäivän ajan. Silloin 9 se päivä voi joko alkaa ulkoilulla tai sillä päivän toiminnalla tai aamupiirillä. Eli siis meidän päiväkodeissa on tosi tärkeää se, että kaikki lapset ei ole yhtä aikaa siellä ryhmätilassa tai ulkona, eli sitä vuorotellaan, jotta sitten ei tule sellaisia tilanteita, että kaikki lapset olisi samassa tilassa. Tämä luo rauhallisuutta siihen arkeen. Aikuiset pystyy paljon paremmin huomioimaan lapset yksilöllisesti, ja se on vaan kaikilla tavoin parempaa, että toimitaan niissä pienryhmissä. Sitten ruokailu, se vaihtelee tosi paljon, että mihin aikaan se on. Se kannattaa omasta päiväkodista tarkistaa. Yleensä se on ehkä 11 ja 12 maissa. Ja sen ruokailun jälkeen me siirrytään nukkariin. Nukkarihetki kestää siis, vähän riippuu tietysti, onko kyse vaikka pienten tai isojen ryhmästä, mutta sanoisin näin, että noin tunnin verran. Mutta jos lapsi nukkuu, tarvii vaikka yli 2 tunnin päikkärit, niin se onnistuu myös. Ja meillä onnistuu myös nukkuu aamupäiväpäikkärit, eli päikkärit on mahdollista myös nukkua 2 kertaa päivässä, jos on niin pieni lapsi kyseessä. Eli on siellä 90 maissa on mahdollista ottaa ensimmäiset päikkärit ja sitten toiset päikkärit otetaan siinä 12 kahden välissä. Ja sitten kun päikkäreiltä herätään, on semmoisia hiljaisempia puuhia ja 2 suunnilleen meidän päiväkodeissa on aina välipala ja sen välipalan jälkeen joko lähdetään ulos tai sitten on vielä leikkejä sisällä. Ja meillä on tosi tärkeää se, että me kirjoitetaan sinne meidän KidPlaniin, sinne viestintäsovellukseen aina lapsen päivästä, että miten se päivä on mennyt, miten se on syönyt, onko se nukkunut. Jotta sitten vanhemmat pystyy sieltä itsekin tarkistamaan, mutta sen lisäksi meillä on tosi tärkeää, että kerrotaan suullisesti niitä kuulumisia ja yksilöllisesti, että niinku siinä tilanteessa, kun kohdataan se vanhempi, niin pystyy hyvin yksilöllisesti kertomaan, että miten se päivä on mennyt, kertoon sellaisista asioista, mitkä teitä vanhempia kiinnostaa. Ja kaikin puolin on tosi tärkeää, että te vanhemmat saatte just sellaista tietoa teidän lapsen päivästä, mitä te kaipaatte. Mut joo, tossa oli ehkä meidän päivärytmi silleen lyhykäisyydessään. Ja seuraavaksi voisin kertoa, mitä päiväkodissa syödään. Aamupalaksi meillä on päiväkodeissa aina aamupuuroa. Siihen lisukkeeksi meillä voi olla erilaisia hedelmäsoseita, voi olla voisilmää, maitoa, jotain kiisseliä. Ja sen lisäksi lapsen on mahdollista saada joku leipä tai näkkileipä siihen aamupuuron kanssa sekä hedelmiä tai vihanneksia. Ja sitten lounas, se tulee meille Felialta. Ja tietysti huomioidaan erityisruokavaliot tosi tarkkaan. Ja kun meille ilmoittaa sen, että mikä sen lapsen erityisruokavalio on, niin sen mukaan me sitten tilataan sieltä Felialta sitä ruokaa meille tänne. Ja ruoalla myös lapsen on mahdollista saada näkkäriä sen ruoan lisäksi. Ja se on tosi tärkeää, että jokainen lapsi saa sen näkkärin. Se ei ole mikään sellainen juttu, että sen saa vaan, jos on syönyt sen ruoan. Näkkileipä kuuluu ihan kaikille. Ja tässä välissä mä mainitsen juomista, eli meillä pystyy juomaan joko ihan tavallista maitoa, laktoositonta maitoa, kauramaitoa, vettä. Et se, mikä on teidän toive, niin sitä me noudatetaan. Ei tarvi olla esimerkiksi kauramaitoa mitään lääkärin todistusta. Ja meillähän on tähän lounaaseen sekä välipaloihin semmoinen kiertävä lista, jonka pääsee meidän nettisivuilta katsomaan, että mitä meillä syödään milloinkin. Eli siis välipaloissa me noudatetaan sitä listaa, siellä on hyvin erilaisesti, monipuolisesti kaikki erilaisia välipaloja. Ja sen lisäksi meillä on aina hedelmiä ja vihanneksia siinä lisukkeena. Mut joo, noi oli meidän ruuista. Jos on kysyttävää, niin niitä saa kysyä tarkemmin, niin kerrotaan mielellämme.
toimintaa ja pienryhmiä jo vähän sivuutinkin, mutta siis tosiaan pienryhmissä on tosi tärkeää, että me toimitaan. Ja seuraavaksi mä voisin puhua meidän toiminnasta enemmän. Meillä on päiväkoteja, joissa on erilaisia painotuksia, muun muassa esimerkiksi liikuntaa, luontoa tai musiikkia. Näissä päiväkodeissa se kyseinen painotus jollakin tavalla erottuu siitä muusta toiminnasta. Se vähän vaihtelee päiväkodeittain, että millä tavoin, että jokainen päiväkoti voi sitä vähän itse määrittää, mutta näiden lisäksi meillä on sellaisia yhteisiä teemoja, joka päiväkodissa toteutuu. Esimerkiksi Go Green-konsepti, sen ideana on sellainen ympäristökasvatus, eli lapset oppii meillä sellaiseen kestävään elämäntapaan. Me harjoitellaan lasten kanssa esimerkiksi kierrättään, me harjoitellaan sammuttaa valoja. Esimerkiksi lapset oppii retkellä sen syyn, minkä takia niitä roskia ei heitetä sinne luontoon, vaan miksi ne otetaan aina sieltä mukaan. Sen lisäksi meillä on olemassa Norlandia Questi. Se on semmoinen vaihtuva kansainvälinen teema. Tänä vuonna meidän Quest-teema on musiikki. Tämän Quest-teeman tavoitteena on herätellä sellaista lapsen luontaista uteliaisuutta ja päästä oppimaan semmoisen hauskan mukavan toiminnan kautta kaikkia uusia asioita. Ja aina tämän Quest-teeman valinnassa vähän hyödynnetään jotain ajankohtaisia aiheita. Ja tämä Quest-teema on siis kansainvälinen, eli siis tätä Quest-teemaa toteutetaan kaikissa meidän toimintamaissa. Ja nyt mä voin puhua leikistä. Leikin tärkeydestä ei voi koskaan puhua tarpeeksi. Leikki on myös hyvin tärkeä osa meidän arkea. Eli leikin kautta lapset oppii niitä uusia asioita. Leikin kautta pystyy oikeastaan ihan mitä vaan harjoittelemaan. Ja se on tosi tärkeää, että jos me tehdäänkin jotain ohjattua toimintaa, niin se olisi hyvin leikillistä, jotta lapsen on mukava osallistua siihen toimintaan. Leikkihän on lapselle luontainen tapa toimia, niin siitä on tosi tärkeää sisällyttää siihen arkeen paljon. Ja monikaan ei tule ajatelleeksi sitä, mitä kaikkea siinä leikkiässä oppii. Siinä oppii esimerkiksi hienomotorisia taitoja, sosiaalisia taitoja, tunnetaitoja, ja se on vaan tosi mielekäs tapa lapselle oppia. Niin se on tosi tärkeä osa arkea, ja leikkihän voi olla vähän ohjatumpaa tai vähän semmoista vapaampaa, ja se on tärkeää, että niitä molempia on arjessa. Ja se on myös tärkeää, että sitä leikkiä ihan suunnitellaan siihen arkeen, eli päivän toiminta voi myös olla leikki. Nyt puhutaan rutiineista. Päiväkodissa on tosi tärkeää luoda sellaiset selkeät toistuvat rutiinit, jotta sen lapsen on helppo toimia siellä päiväkodissa. Lapset tietää, mitä aina seuraavaksi tapahtuu, ja se luo semmoista turvallisuuden tunnetta lapselle, että ne kaikki toiminnot on toistuvia, päivittäisiä. Jokainen ryhmä voi luoda vähän semmoisia omanlaisia rutiineja, niin mä en ehkä nyt niistä puhu sen enempää, mutta jokaisessa meidän päiväkodissa ja jokaisessa ryhmässä on omat rutiinit luotu. Ja seuraavaksi puhutaan lapsen hoitoajoista sen verran, että moni vanhempi kysyy meiltä, että saanko me tulla hakemaan lapsen jo vaikka tunnin etuajassa, niin meiltä saa aina hakea lapsen etuajassa. Eli sitä ei tarvitse mitenkään ennakolta kysyä. Toki jos se vaikka sijoittuu nukkariaikaan, niin se on tosi kiva, että meille siitä sanoa etukäteen, tuun hakeen sen lapsen siihen aikaan, niin me tiedetään se, mutta lapsen saa ihan mihin aikaan tahansa täältä meiltä hakea. Vaikka se olisi se nukkariaika. Toki se ei ole kiva ehkä, että lapsen päiväunet vaikka keskeytyy, mutta jos on joku semmoinen tarve, että on pakko, niin täältä vaan hakemaan.